sopinut Suomelle huomattavasti Ruotsia paremmin tänään. Tuohimaa vetää sieltä. Ja vetääkö kiekko maaliin asti? Kyllä vetää Tuohimaa. Loistava debyytti, mahtavat otteet maalilla ja kaiken lisäksi vielä 5-1 osuma. Frans Tuohimaa, aikamoinen debyytti Leijonan paidassa. Loistava purku jo tuossa aikaisemmin ottelussa, korkea sieltä omalta alueelta. Nyt näki sauman ja yritti rohkeasti, se kannatti Frans Tuohimaa ja se maistuu koko joukkueelle. Hieno ratkaisu Suomen maalivahdilta ja saa kyllä kotiyleisön suosion osoitukset tästä. Frans Tuohimaa näkee, että tilaisuus on tullut koko puolustuslinjan yli siinä ja katsoi vähän, että ehtiikö sinne Pettersson, mutta ei ehdi tähän poppukiekkoon. Hyvin lähtee, kiekko pyörii tässä, että Pettersson ei ehdi. Jos olisi mennyt liukumalla, niin olisi varmaan ehtinyt. Mutta Tuohimaa mailapelistä on kehuttu tänään ja kyllä tämä oli huikea loppu sille. Huikea loppu koko ottelulle. Mahtava debyytti, aika ikimuistinen debyytti